Mega-auton pelikaan uutiset, aiheitamme tänään. Valmentaja Toni Pasuri kertoo maalivahtien valmentamisesta sekä maalivahteja koskevista säännöistä. Turkoosi liekki osa 3 YouTubessa. Katsaus sarjataulukkoon. Perjantaina alkaa taistelu Hämeen herruudesta. Uusittu Turkoosi Lounge. Pelissä mukana vahvasti lahtelainen Mega Auto ja Peugeot. Uusin Turkoosi Liekki-dokumenttisarjan jakso on katsottavissa Pelikans TV:n YouTube-kanavalla. Jaksossa seurataan Pelikanssin pelipäivän tekemisiä aamusta iltaan. Sarjataulukko näyttää tältä. Pelikans löytyy komeasti sieltä 5 27 pisteellä. Pistepörssissä neljäntenä Lukas Jasek 15 pisteellään ja seitsemäntenä Iikka Kangasniemi pisteen perässä. Tällä viikolla 3 ottelua. Keskiviikkona Kärpät haastaa Pelikanssin Oulussa. Perjantaina kamppailu Hämeen herruudesta alkaa Iskuareenalla ja lauantaina karavaani kulkee Vaasaan sportin vieraksi. Maalivahtivalmentaja Toni Pasuri avaa yhdessä Emil Larmin kanssa maalivahtien sääntöjen alaista peliä sekä valmennusta. No niin, eli 2-3 kertaa viikossa käydään vähän maalivahtien kanssa ekstra jäillä aina. Ja nyt ollaan menty tuosta elokuusta lähtien vähän niin kuin isompien kokonaisuuksien niin lajitaidollisesti kuin pelitaidollisestikin. Ja nyt sitten olisi tarkoitus tuossa lähiviikkoina siirtyä enemmän sitten jokaisen maalivahin niin henkkohtkehityskohteisiin samoilla osa-alueilla. Ja niitä sitten kehitytään sitten niissä sitten seuraava muutama viikko kautta kuukausi. Käydään alkuun pikkasen sääntöjuttuja liittyen maalivahin mailapelihommiin. Otetaan eka tämmöinen kirikiekko-tilanne, jossa tulee niin tietysti purkukiekko, missä vastustaja sitten jahtaa sitä kiekkoa ja maalivahti tulee alueelta ulos ja yrittää sulkea sen siitä. Eli tämmöinen tilanne, missä on tullut tai kirikiekko ja maalivahti tulee alueelta ulos ja sulkee sen niin, että mikään osa ei kosketa tuota maalivahin aluetta, niin nykysääntöjen mukaan se on aina suoraan 2 minuutin jää. Nykyään pitää aina pelata mailalla kyseisissä tilanteissa kiekko muualla. Okay, sitten on tämmöinen kiekon sulkemistilanne, jossa maalivahti on jo kerran sulkenut sen kiekon ja laittaa sen uudelleen peliin ja sen seurauksena sitten mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Näin, eli maalivahti otti räpylää kiekon, laittoi saman tien sen peliin ja sulki uudestaan, niin nykysääntöjen mukaan tuokin on 2 minuutin jäähy saman tien. Jos suljet ja tiputat kiekon, niin sitä saa pelata vaan, ei saa sulkea enää uudelleen. Eli sitten tälle kaudelle liikaa vähän mailapelijuttuja, eli tuonne maalin taakse päätyviivojen alle on tullut tuollaiset uudet viivat ja se tarkoittaa aluetta, jossa maalivahti saa nykyään vaan pelata mailalla. Sen alueen ulkopuolella ei enää saa pelata. Eli tullut päätyy kiekko ja maalivahti menee pelaamaan. Ja nyt kun se karkaa alueen ulkopuolelle, niin jos maalivahti menee sitä tuolta pelaamaan mailalla, niin se on suoraan 2 minuutin jäähy. Tuolta jos se nyt löysi, niin se tarkoittaa 2 minuuttia. Kiekkoa saa pelata vaan noiden rajojen sisäpuolella. Ja sitten vielä vähän kiekon sulkemisesta päätyviivan alapuolella. Yksi juttu vielä siihen. Eli maalivahti torjunut kiekon, menee tuonne selkeästi päätyviivan taakse ja sulkee siellä niin, että mikään raja tai mikään alue ei koske tuohon maalivahin alueelle, niin se tarkoittaa, että se on 2 minuutin jäähy. Eli jos haluaa kiekkoa sulkea tuolla päätyviivan takana, niin joku osa kehosta pitää osua tuonne maalivahin alueelle. Uusittu Turkoosi Lounge takaa viihdyttävän otteluelämyksen esimerkiksi yritysasiakkaillesi. Loungin isäntänä toimii ex-pelikaani Vili Sopanen. Pelissä mukana vahvasti lahtelainen Mega Auto ja Peugeot.